minuutti. Vihreät liput ylhäällä ja nyt nähdään sitten vähän erilaista vetokilpailua, kun kuorma-autot ovat asialla. Mutta samat systeemit toisaalta. Ääntä ja savua. Mukavasti päästiin siitä matkaan. Ei keulinen. Te mennäisi jo keulia siellä ja varsin kevyesti. Tässä on paljon pystyy. Menikään valkoinen viiva rikki, ei tainnut mennä. Yli 90 puolella. No nyt on vihreä lippu ja yritetään nyt vielä kertaalle. Ja kierroksia koneeseen ja sitten matkaan tekoon. Ja reippaasti lähdetään kyllä liikkeelle. Nyt on ihan toisenlainen meininki. Raja jää saavuttamatta noin 86 metriä. Ja vihreä lippu ylhäällä ja keskivarrella vuoro toimia. Kierroksia koneeseen ja matkaan naisen kolmosta lähdetään mustaan kuluvaan savuun. Suojassa ja vetovuorosta. Metriin ei kuitenkaan pulpulliin. 90 metrin tuntumassa ja aikamoinen pölyä alkaa radalta nousta, mutta jos muistellaan kitsoja alasta.